Missähän se Ylermi on? Ei sitä näky. En tiedä. Oottipas vai niin. No, siellä. Auko! No. Missä? Missä se sinä oot ollut? No kyllä minä olin siellä kello 2. Kato vaikka. Ne viisarit oli tällä tavalla. Näin ne oli. Tasan 2. Minä siellä olin, eikä sinua näkynyt. Voi rakas Ylermi. Eihän se näin. Sulla on mennyt viisarit ihan sekas. Ai jaa. Pitkä viisari näyttää minuutit ja lyhyt viisari näyttää tunnit. Sinä olet ollut siellä melkein 2 tuntia ennemmin kuin oikeasti sen kellon olisi pitänyt, niiden viisareiden olisi pitänyt olla näin. Pitkä viisari 12 ja lyhyt viisari 2. No oli se kyllä tuntukin pitkälle se aika. No, nyt pitää pistää viisarit oikein.